Hyvää huomenta katselijoita ja hyvää pääsiäistä. Olen päättänyt, että lopetan tämän pelivideoiden tekemisen ja alan keskittymään suureen intohimooni palipilloveiden arvosteluun. Joten tässä pieniä näytteitä, mitä on pian tulossa. Ensimmäisenä tässä olisi Tuoman palipillow. Siinä on oikein miehistä kaunotta teille kaikille, eikä se olekin. Seuraavan tässä on Murvelon oma palipillow. Tämä eläimellinen kauneus kyllä lämmittää sydäntä kovasti, eikös? Ja tässä on tuomareiden oma palipillow. Siinä on kaksinkerroin miehisyyttä teille kaikille. Sen kainalo on varmasti hyvä käpertyä yöllä. Tuossa Niraneen oma palipillow. Katsokaa noita hiuksia oikeesti. Sitten tuossa Vilpon oma palipillow. Kylläpä hienolta näyttää. Sen seuraa varmasti tykkäisitte mennä yöllä. Tämän kaiken saatte tuolta superbodypillows.comista, josta saatte sen 5% alennuksella käyttämällä koodia aprillia. Hei ja hyvää pääsiäistä. Hei.